7 oikea K4. Pirun pitkä vasen eri. Huomio 7. Lyhyt oikee. Ja nyppy vasen eri. Notko 4. Nyppy vähän oikee 8. Huomio nyppy vähän vasen 3. Pirun pitkä vasen helppo ala. Irraa lopussa kooks. Huomio 6. Pitkä vasen K yli. Huomio 100. Pyrkele. Niin kato. Helpon lähtee tuolta. Pitkä oikee nopee. Ja pitkä vasen K. Lopussa nyppy. Alas 6. Pitkä oikee nopee. 150. Pitkä oikee helppo 3. Pitkä nyppy ja pitkä vasen täys miinus ylös. Huomio. Vähän vasen pitkä nyppy putoo. Vähän oikee 7. Pirun pitkä vasen K jatkuu, pirun pitkä vasen nopee. Kirraa keskeltä vähän. 8. Vasen helppo, 3. Oikee eri, huomio 150. Pikkunyppy vähän alas, 5. Pitkä vasen eri, 8. Oikee täys miinus. Ja ylös, pitkä nyppy 120. Tyhjät vasen täys, miinus yli, jatkuu pitkä vasen helppo yli,